Minecraft-joulukalenteri, lahjat paranee joka päivä. Luukku 15. Eikä mennä katsoa, mitä Aino on tänään sanonut aikaiseksi. Joo, mä oon menossa jo. Suihkulähde. Mitä vitsiä. Okei, siinä on taas joku kyltti. Mitä siinä lukee? Suihkulähteessä on tunneli. Luukun lahja löytyy sieltä. Mä en jotenkin usko tota, mutta tässä on joku tunneli. Ai siellä on tunneli. Oho, siis mitä? Ja mulla on tää kilpikonnan kypärä, niin mä en voi hukkua tänne. Niin sä et voi hukkua, mä voin. Me ei oo. Täällä on sika pitkä. Okei, mikä täällä on? Tervetuloa happihuoneeseen. Jatka matkaa. Mikä siellä on? Ouu, tää on ihan kuin joku vesiliukumäki. Me ei oo. Mä hukun. Mä legit hukun tänne ihan jos... Noniin. Menee! Siis vähäks tää oli hieno. Mitä hittoa? Avataan lahjus. Kassu. 42 prismariinia. Robbe. Kanavoija. Mitä nää on? Mä en itekään tiiä. Onks nää ne, millä pystyy hengittää veden alta? Tossa oli TNT. Näit sä? Mä painan sitä. Juokse veke! Oho, voimaisesti ei toiminut. Tähän luukku 16.